Okei, ja tervetuloa taas seuraamaan Heavy Rainia. Mä kerkäsin aloittaa, mä pelasin ehkä joku... Tai mä kattelin samat vanhat videot jotain 10 sekuntia, ja sit mä tajusin, että nyt mulla on asetukset päin helvettiä, joten... Uudestaan, niin ajattelin nyt, että pelais... Okei, mistä tähän hyvästä toi tuli? No, anyway. Vähän idea. Niin ajattelin että... Nyt vois pitkästä aikaa pelata Heavy Rainia, koska mä en nyt täältä kerran pelannu. Tai edes yritin aloittaa, siitä ei tullu mitään. Ja nyt mulla ei oo aivot siinä kuosissa, että mä jaksaisin pähkäillä Katherinen parissa ja... ja mähmän ja mä oon nauhoitellu aika paljon valmiiksi. Siinäkin pitäis ottaa semmonen kunnon piikki, niin se on senkin pelin läpi sitten. Hi Sean. Hi Dad. Niin, ja tosiaan mä vähän jäi näkemättä, olikohan itse asiassa tätä kohtaa just, mutta kun mä en yhtään muista, miten tässä liikutaan aina. Seems like he doesn't really want to talk. No shit, onkohan täällä muuta. Heavy rain. It's been the same for weeks. Niinhän se on. Vielä kun pitäis ajaa autolla tällainen näin, niin hyvä tulis. Aivan turvavyö. Mutta kun tässä ei niinku kerrota, että mitä pitää tehdä, mut niinku... Että niinku, mikä toiminto saa mitäkin aikaa. Eikä mun pidä ajaa. Ei, kyllä. Piti vaan vähän aikaa pitää R2:sta pohjassa. Koska tästä ajamisesta ei ole tullut muuten mitään, mutta se on ollut ekassa puussa ja lennetty molemmat tuulilasin läpi kotiin. No joo, katsotaan. Mä tässä nyt vähän aikaa pelailen ja pitäis sitten X:n kanssa pelata ilmeisesti. Tässä on nyt jotain pientä, mutta eipäs teille kerrota sen enempää, että mitä me pelaillaan. Jep jep. Tosiaan monessa päivää, mutta nyt on 13.3. Näin sinä enää osunut nätissä kämpässä ja nyt nää osun täältä tässä vitun crack-luolassa. Onks tää sama? Ei se sama. Eihän se nyt sama. Miksä ne on muuttanut tällaseen vitun läävän? Grace has Sean this weekend. Seems like he can't wait to get back to his mother. No, niin. Ei läksyä. It's still early. We'll see about the homework later. Joo, se on aivan totta. Ei välipala. Totta kai välipala. Time for a snack. Maybe Sean is hungry. Oh shit, I wrote a reminder note on the board in the kitchen. So, do you want to talk a little? Talk about what? I don't know, about you, your friends. How things are going. Nothing special. Onko ihan helmiellä? Tossa. Noni. 16.30 välipala, 18 läksyt, 19 ilman, okei. 16.30. Nyt siis kellohan on noin paljon. Hei, syömään apina. Ei välipala, mitä sä selität? Tuun äijä, sä oot ihan sekasi. Katsotaan vähän, mitä lokkikonvehtia täällä on. Bissee. No vittu juo, korkki auki perkele. Ai juo, saatana, pullo tyhjäksi perkele. Eihän sitä avattua putelia nyt voi vittu sinne kaappiin laittaa. No, laitetaan se sinne.
Sean hasn't done his homework yet. No ei varmaan oo joku, et sä voi käskeä sitä. Hei, Sean of the devil. It's time for your snack. Are you hungry? I guess, a little. Let's see what we can find in the kitchen. Mitäs on ruokaa? Mitäs on ruokaa? Banana, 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 terakoda, banana, terakoda, terakoda, pai. Hei, katsotaan syöks toi apina. Hetelmää. Sä et nyt millään maltas pysyä paikoillas. Here, Sean. Here's your snack. Thanks, Dad. Mitään, saatana. Okei, mä en tää jätkä nyt ajattele yhtään mitään tällä hetkellä. Ei kun niin on peli tallentaa. No sori, jos kuuluu vähän mekkalaa. Mulla on tota ikkuna auki. Hänes ympäri. Kello 6 läksyt. No siihen menee vielä hetki. Mä kerkeen tässä vaikka tehdä yhtä sun toista. Ja toi jo. No. Teddy bear. Jei. Onko ne pyykit mukaan valmiita? Ei kai. Tässä kyllä kans voi niinku tehdä mitä haluaa, että tota... Tätä kello näyttää, joko se on 6. Vartti vie aikaa apina ja sitten läksyen kimppuun. Ei sinne hölmö. Täällä on. Jos vaikka... Ei voi. Mistä täytyy tehdä tällä hitoa? Kustaan, kastellaan lattiat. Onko tääkohan tääkin pelijuone, jossa saa vedä kusias pöntöstä, niin... Käy huonosti. Jääkö on valo päällä, niin... Sean, do you want to do your homework now? Please, Dad, let me watch TV a little while longer. We'll do it later, okay? Nyt. I think we should just get right to it, then it's done and out of the way. No nimenomaan. Now, get your bag and get set up in the kitchen. I'll help you. Ei, mä tää ei tuu sitä valo päällä. Voin kertoa, että tuosta niinku, mä en osaa itse ainakaan auttaa millään missä ajattelit mennä istumaan. Käy nyt hautaamaan. Joink. Ai mitä sä nyt meet? Älä nyt. Vittu, istu siihen apina. Okei, voiks mä niinku tässä muuta kuin tuijottaa nyt vierestä? En mä nouse. Eiks mä en voi tässä tehdä mitään? Mennään tuohon viereen, jos se vaikka auttais. Tuo oli kyllä persestä, kun... Muistaa, kun oli muksuni. Läksyt oli aina ihan persestä. Mä en ikinä tykännyt. Tuskin varmaan moni muukaan. Osaatko sä nyt tehdä läksys? Yeah. No, vähän puuhastellaan tässä. No hei, miksi nää... Ei kun niin oo. Dad, I'm finished. Can I go watch TV? Katotaas nyt. Kusetaks sä mua? Let me have a look. Pretty good. Looks like you're done. Off you go. Yay!
Äläkä unohda koulukirjoja siihen. Hetkonen. Seiskalta illa... No perkele! Siihen on taas hetki aikaa illalliseen, joten... Siinä on omena sohvalla. Miks... No, valot päällä. Mikset sä, apina, vie sun omenaa pois? No, en mä se voitakka koskaan. Olkoon omena siinä. Mitenköhän mun pyykit jaksaa? Ei. Ei ku, se oli tää... Ei! Saatana, kun täällä on pimeetä. Täällä on ihan järkyttävän pimeetä. Noni. Tietokoneen ruudussa näyttää ihan saatanan pimeältä. Ei oo vieläkään valmista. Jissus saatana, kun ei tainnut edes katso kuka. Pimeetä se näyttää koneen ruudussa. Aika sad keli. Mä menen takaisin sisälle, koska on ruokaa aivan kohta. Ja sitä ei saa unohtaa. Jep, syömään! It's dinner time. I better make something for Sean. No, mitäs me tehdään? Et vittu kun persekutia, noni. Mitä ruokaa mä teen? Missä mun einekset on? Miten mä teen ruokaa? Eikä nyt saatana... Ei illallista, en mä nyt niin homo voi olla. Ei! Do you want me to get your dinner? Oh yeah, I'm really hungry. Okay, I'll go see what I can find. I'll call you when it's ready. Okei. Okay. No, koitetaan katsoa tota. Joko mä nyt pääsen tänne? Noni! Muksu puksu on kipiä. No, pizzaa meidän pohjalla, perkeles. Ei mitään saatana rehupaskaa. Kato, tässä on energia. Kaikki tarpeelliset ravintoainekset, kuten rasva ja suola, saadaan sydän- ja verisuonitaudit hankittua. Aipas päälle. Onkohan toi nappula nyt kipeä, niin sen ei tarvitsisi mennä vaikka kouluun. You've got a cold coming on. I'm gonna see if I can find some medicine for you. Voi helvetti, kun mun pitää nyt taas kaikki etsiä. Joo, ruoka on valmis. No, ei! Hei. Jotteles nyt. Noin. Okay, the dinner is ready. Noin. Vähän leikataan. Tuo näyttää ihan tuolta... Mikä tää nyt on? Pinaatilta. You can come now, Sean. Your meal is ready. I'm coming! Jep, tule syömään ilmaiset ruuat. Ei maksa mitään, ha ha ha. I think there's some medicine in the bathroom cabinet. Okei. Okay. Kokeillaan, sitä on tohonkin valo. Noni, hyvä. Ei oo niin saatanan pimeätä koko ajan. Joka saatanan valo pitää erikseen pistää. Niinku tässäkin käytetään. Tietokoneen ruudulla on ihan helvetin pime. Kylp... Tää! Perkele! Okei, okay. Missä täällä nyt on kylppäri? Onko se yläkerrassa? Täällä ei ole mitään muuta kuin... kräkkiä. Käytettyjä neuloja. Vittu täällä on pimeetä. Täällä on niinku... Jos niinku... Oiskohan tää hyvä? Ei... Vähän vielä. Noin. No.
Edes vähän parempi. Mutta kyllä voi niinku kertoa, että kyllä tässä pelissä niinku itsessään on tota aika pimeetä, että me jätetään aina valo päälle, niin kasvakoon perkele sähkölasku. Me emme alistu. Noin. Noin. Vähän lääkettä. Ovi kiinni, ettei toi apina me. Noin. No. Tähän kädet. Kumminkin laitettiin tohon lääkkeisiin vähän tota. Mitä tää nyt on tää? Tän on nyt syöniidia. Ettei sitten tartu omiin sormiin, jos tulee sitten sormia nuoleskeltua. Älä. No niin, missä sä marakatti oot? Saat ne. Here, take this. It'll make you feel better. Thanks, Dad. Monta se nyt oli nukkuun? Olikohan se nyt 8:00? Tuntuu, että toi... Joo. Tuntuu, että toi muksu nyt ei oikein viihdy täällä. Täällä meidän asunnossamme. No, me nähdään vittuillakseen tohon telkkarille. En mä halua tehdä mitään. Antaa sen kattoo, mitä kattoo. Leiki. What do you say we play together for a while? I'd rather watch TV. Mitä se tästä tekee? No, nautitaan mekin televisiosta. Mitä tuo oikein kattelee? Mä jään nyt ite jumittaan tätä piirrettyä. Näinkö tää meidän pääsankari on niin... Oh fuck, kellohan on noin paljon. Nyt hei! Nukkumaan! It's Sean's bedtime. Jep. Nyt nukkuu. Nukkumaan. Come on, Sean. Time for bed. I'm not tired yet. Can I stay up a little longer? Yeah, sun pitää olla... Now that's not very reasonable, is it? You have school tomorrow. You have to get some sleep. All right, I'm going. Are you coming with me? Go brush your teeth and put on your pajamas. I'll come up. Good boy. Me jätetään valo päällä ja... No, perkele! Ihan katsojien vuoksi. Voikohan ton omenan nyt ottaa tosta pois? Mua niinku... Ja mua häiritsee enimmäkseen tuo helvetin omena. Kelakkaa nyt, kun te niinku ite... Vää! Oh. Ei, käänny! Apina! Mitäs täällä pihalla tapahtuu? Kohta. Käänny! Mennään katsomaan, mitä siellä pärjäillään. Hello! Noin. Yövalo päälle. Mitäs tästä löytyy? Mitä vittua toi on piirrellä? Okei.
Luukku säppii, niin saa paremmin nukuttua. Ei ole niin valoisaa. Good night, Sean. My teddy! I haven't got my teddy, Dad! You must have left it somewhere in the house. Do you have any idea where it could be? No, Dad. Please, I can't sleep without him. All right, I'll have a look around and see if I can find it, okay? No niin, sehän oli siellä pesukoneen päällä sen alle. Ei, käänny nyt. Kiitos. Let's find Teddy. Kuka tuossa kohtaa olisi voinut edes sanoa, että ei nalleja? Sick. Mikä ruumis? Mikä toi on? Ja nyt se poika on kadonnut. Ihan varma. I found Teddy. Noin. Tää on välillä vähän sellaista jompikryptillistä tää liikkuminen, mutta kyllä se tästä lähtee. Tää on ihan mielenkiintoinen peli tää Hebrein, niin sitten varsinkin kun alkaa kunnon action ja pauke ja sun muu härdelli. Mutta mä lyön paussille tähän näin ja jatkuu kohta. Okei, ja nyt päästään taas jatkamaan. Give it a teddy. Yay! Thanks, Dad. Ihan hieno nalle, pakko myöntää. Good night, Sean. Night. Dad? Yeah? Why do you look so sad? I think I just need some time to get back to the way things were. You know, Dad, what happened to Jason wasn't your fault. Good night, Sean. Vedin sen ovehän liian lujakin. Ja iisisti mukaan. Oh shit. Siinä oli koira. Onkohan tää niinku uniflippaaminen, mitä tää on tapahtuu tällä hetkellä. Mä en tiedä, mä otan tästä huippuun kahviin. Ai että voi. Ohohoho. Jam. No joo. Pääset ohjauskomentoihin. Tää on se yksi niistä toisista pelattavista hahmoista. Tunnollinen isä. Hei! Joo, tää oli muistaakseni, tää oli joku etsivä, yksityisetsivä tai joku. Ja tää kohta oli itseasiassa demossakin. Tämä. Missä nyt olemme. Joten tää on tuttua huttua meitsillä. Let's go in. Sorry. Niin jo. No. Lauren Winter. Ring any bells? Nope. Can't say it does. Oh, that Lauren Winter.
Third floor, last door on the left at the end of the corridor. Okei. Nyt käydään. Täällä on kyllä aika pime... Oho. Mitäs nyt tapahtuu? Välivideo. Noin. Viimeinen ovi vasemmalta. Knock, knock, knock. Lauren Winter? Sorry, I only see clients by appointment. Ei! Vittu! Mä en oo kahvia just. It's 50 bucks. I don't kiss and I don't do any weird shit. Fine by me. Tuo on joku tällainen tapaus. Joo. Put your money on the table. You got exactly 10 minutes when the alarm rings, it's over, okay? No, laita ne kyynyt sinne! No, hei! Nyt ne vitun kyynyt siihen pöydälle. Noni. Just I'm more like it. Pystyks mä menee ton jääkaapilla? En. Oh baby. I'm coming for you. You should take your clothes off. We ain't got all day. Actually, I'm not a customer. Ugh, shit, a cop. I should have known. What you want, a freebie? Is that it? My name is Scott Shelby. I'm a private detective. The families of the victims of the Origami Killer asked me to investigate the murders. I came here just to ask you some questions about Johnny. I already told the police all I know and I have nothing to add. Leave me alone. No. Veto. I understand, Lauren. I know what you're going through. Oh yeah? You know what it feels like to find your own son's body on a wasteland? I'm sorry, I don't believe you have the slightest idea what I'm going through, Mr. Shelby. There'll be other victims if we don't stop the killer. You have got to help me, Lauren. You may know something that can aid the investigation. Help you? There's nothing you can do! My son's dead, do you hear me? He's dead! I bought 10 minutes of your time, didn't I? All I ask is that you use that time to answer some questions. You want to pay me to tell you about my son, is that it? And? You can buy my body, Mr. Shelby, but my son is not for sale. Get out of here! Get the fuck out! Well, if you remember anything, the smallest detail, give me a call. Heippa. Olit mukava. No. I gotta get out of here. No. Missä se ovi on? No. Perkele. Noi, tollain se kamerakulmaan saa. Adieu. Hei hei.